Länkipohjan koulun edessä. Tämä on meidän kivijalka, niin kuin kaikki muutkin koulut Pikkukylillä. Vain yhdessä voimme säilyttää kyljemme palvelut nykyisellä tasolla. Yhdessä ja yhteispelillä pidämme ja turvaamme tämän oman Längemäen vuoren kylän elinvoimaa. Yhteistyöllä turvaamme koulujen säilymisen ja palvelujen säilymisen Längemäellä. Kyläyhteistyö, sitä on tullut harjoiteltua 18 vuotta luottamusmiehenä. Näin me viemme asioita eteenpäin. Yhteistyössä on voimaa kuin Länkipohjan kylässä. Yhteisen tekemisen myötä edistämme myös Jämsän elinvoimaisuutta. Hyvällä ja rakentavalla keskustelulla sekä yhteistyöllä voimme säilyttää kyliemme palvelut. Yhteistyöllä saimme Länkipohjasta Keski-Suomen vuoden 2021 kylän. Yhteistyöllä me voimme myöskin viedä Jämsää eteenpäin. Muistakaa äänestää!